Tervehdys taas. Tällä Videoluennolla tarkastellaan lyhyesti arvopaperimarkkinoita ja niiden toimintaa. Eli me ollaan kurssilla puhuttu aika paljon erityisesti työmarkkinoista ja työttömyydestä, joten ihan tasapainon vuoksi on hyvä myöskin tarkastella hieman pääomamarkkinoita. Ja aloitetaan ihan tavallaan taloustieteen näkökulmasta, että mihin sitten yritykset tarvitsevat pääomaa. No hyvin usein, jos puhutaan jonkinlaista tavaroiden tuottamisesta, niin ensiksikin yrityksen täytyy tuottaa ne tavarat ennen kuin yritys voi niitä sitten mennä markkinoille myymään. Eli ihan perustamisvaiheessa tietenkin yritys yleensä tarvitsee jonkinlaiset toimitilat, erilaisia koneita ja laitteita, ehkä nykyisin palvelutoimialalla enemmänkin tietokoneita ja IT-laitteita. Mutta sitten tietenkin toiminnan aikana tarvitaan myöskin, täytyy ostaa raaka-aineita, maksaa työntekijöiden palkkoja, kenties lopputuotteetkin täytyy ensin varastoida jonnekin ennen kuin ne menevät markkinoilla kaupaksi. Eli usein tosiaan tässä on melkoinen viive siitä, kun yritys saa myynnistä rahaa, kun ne tavallaan ne kustannukset realisoituu huomattavasti aikaisemmin ennen kuin ne myyntitulot. Eli sen takia tarvitaan tämmöistä käyttöpääomaa toiminnan aikana. Ja sitten tietenkin menestyvät yritykset pyrkivät kasvamaan ja kehittämään toimintaa edelleen, joka tarvitaan, vaatii sitten lisää investointeja. Esimerkiksi tarvitaan tiloja laajentaa tai hankkia uusia koneita tai laitteita, robotteja, automatisointeja, näin poispäin. Eli ihan semmoinen perustoimintakin vaatii aina jonkin verran käyttöpääomaa, mutta sitten varsinkin tietenkin tuollainen laajentuminen vaatii huomattavasti enemmän pääomaa. Ja kaksi perustapaa, miten yritys voi sitten rahoittaa toimintansa, on oma pääoma tai vieras pääoma. Näiden ero on se, että oma pääoma tapahtuu yleensä, jos puhutaan osakeyhtiöistä, niin siten, että yritys tarjoaa osakkeita, jolloin tavallaan niistä osakkeen omistajista tulee sen yrityksen omistajia, tai ihan käytännössäkin. Sitten taas vieraan pääoman rahoitus tarkoittaa sitä, että yritys periaatteessa lainaa sitten rahaa. Yritys voi kääntyä esimerkiksi pankkien puoleen ja lainata, ottaa pankista yrityslainaa. Tai sitten varsinkin suuret yritykset voivat sitten laskea liikkeelle joukkovelkakirjoja, eli hakea sitä rahoitusta suoraan sijoittajilta tämmöisillä arvopaperimarkkinoilla. Eli korostan, että nämä nimenomaan arvopaperimarkkinat on tärkeä kanava, jolla yritykset saavat pääomaa erilaisissa toiminnan vaiheissa. No jos tarkastellaan sitten näitä erilaisia arvopaperimarkkinoita, millä käydään rahoitusmarkkinoilla kauppaa, niin tosiaan jos muistetaan nyt toi oman ja vieraan pääoman ehtoinen rahoitus, niin tosiaan sitä vieraan pääoman ehtoista rahoitusta yritykset voivat hakea velkakirjojen markkinoilla, eli laskemalla liikkeelle yrityslainoja. Ja tietenkin yritysten lisäksi myöskin valtiot toimivat näillä velkakirjamarkkinoilla, laskevat liikkeelle tämmöisiä valtion obligaatioita tai bondeiksi kutsutaan usein näitä valtion velkakirjoja. Ja sijoittajan näkökulmasta näissä velkakirjoissa on etukäteen määrätty kiinteä korkotuotto. Tietenkin myöskin sen velkakirjan arvo voi muuttua ajan myötä, eli periaatteessa sijoittaja voi ostaa sen velkakirjan ja sitten myydä sen sitten myöhemmässä vaiheessa eteenpäin. Ja tavallaan siellä sisältyy silloin tavallaan tämä arvonmuutoksen mahdollisuus myöskin. Ja sitten tietenkin tärkeä riski on tämä niin sanottu default-riski, eli tietenkin saattaa käydä niin, että yritys ei maksakaan sitten sitä velkaansa takaisin. Samoin valtio voi jättää velkansa maksamatta. Eli näitä tietenkin tapahtuu usein varsinkin tämmöisessä kriisitilanteessa. Esimerkiksi tästä nyt on hyvä esimerkki tämä eurokriisin aikaa Kreikan
Kreikan valtion velkaa jouduttiin leikkaamaan, eli sitten osa siitä Kreikan valtion ottamista velasta jätettiin niin kuin yksinkertaisesti maksamatta, ja silloin sijoittajat joutuivat kärsimään tästä tietenkin jonkinlaista tappiota. Eli tämä velkakirjat liittyy nyt, jos puhutaan yritysten näkökulmasta, niin tähän vieraan pääoman ehtoiseen rahoitukseen. No sen lisäksi rahoitusmarkkinoilla käydään huomattavasti kauppaa näillä yritysten osakkeilla. Eli yrityksen omistajat voivat ostaa ja myydä osakkeita. Sen lisäksi tietysti yritykset voivat laskea liikkeelle uusia osakkeita, eli puhutaan osakeanneista. Joskus ne osakeannit on suunnattu näille yrityksen nykyisille omistajille, mutta joskus taas ihan uudetkin sijoittajat pääsevät mukaan osakeanteihin. Ja joskus myöskin yritys tarjoaa omia osakkeita, esimerkiksi palkitsee yrityksen johtoa tarjoamalla osakkeita erilaisten optio-ohjelmien ja kannustinjärjestelmien kautta. Eli se osakkeiden lukumäärä ei välttämättä ole ajan myötä vakio. Ja sitten tietenkin osakkeisiin sisältyy monenlaisia erilaisia riskejä, eli tietenkin se osingon tuotto tai osakkeen tuotto on riskikäs lähtökohtaisesti, eli ei voida tietää, mitä ne osinkotuottojen tulovirta tulee olemaan tulevaisuudessa. Eli periaatteessa sijoittajan kannalta tietenkin viime kädessä se, miksi se osake on arvokas, on se, että osakkeenomistajille maksetaan osinkotuottoa, eli se on korvausta siitä, että he sijoittavat pääomaa tähän yritykseen oman pääoman ehdoin. Mutta se osinkotuotto tyypillisesti vaihtelee sen mukaan, että miten hyvin yrityksellä menee ja miten hyvin se pärjää. No sen lisäksi useinkin näitä osakkeita ostetaan ja myydään, eli tietenkin se osakkeen arvo saattaa nousta tai laskea, eli siellä voi tulla tämmöistä myyntivoittoa tai myyntitappiota osakkeen omistajalle. Ja tietenkin siellä on myöskin olemassa tämmöinen konkurssiriski, että se osake voi käydä kokonaan arvottomaksi, jos yritys menee konkurssiin. Eli sen takia ehkä usein, jos verrataan esimerkiksi yrityslainoihin, niin osakkeilla on jonkin verran suurempi riski, mutta sen takia myöskin osakkeen, jotta sijoittajat päätyvät pitämään niitä osakkeita, niin täytyy tietenkin se odotettu tuotto olla myöskin korkeampi, jotta se korvaa sen suuremman riskin. No, sitten näiden velkakirjojen ja osakkeiden lisäksi rahoitusmarkkinoilla on myöskin hyvin monenlaisia muitakin tuotteita. Yksi merkittävä on tämmöiset erilaiset rahastot ja rahasto-osuuksilla käytävä kauppa. Eli puhutaan sijoitusrahastoista. Eli nämä rahastot voivat periaatteessa tavallaan kootusti voivat hankkia velkakirjoja yritysten tai valtion tai osakkeita tai molempia. Ja yleensä näillä sijoitusrahastoilla täytyy olla jonkinlaiset säännöt, jossa määritellään, että mitä arvopapereita se rahasto hankkii. Ja sitten kun yksittäinen sijoittaja ostaa rahasto-osuuden, niin varsinkin piensijoittajan kannalta rahasto-osuudet on silloin tavallaan useinkin kustannustehokas tapa hajauttaa riskiä, eli saadaan sitten sijoitettua useisiin eri osakkeisiin tai velkakirjoihin, jolloin sitten mahdollisesti, jos yritys menee konkurssiin tai valtio tai yritys jättää velkansa maksamatta, niin riski on pienempi, koska sen osuus siinä sijoitussalkussa on silloin pienempi. Eli tietenkin sitten ne rahaston salkunhoitajat yleensä ottavat jonkinlaisen palkkion siitä, että he hajauttavat tavallaan asiakkaittensa puolesta riskiä, mutta varsinkin tietenkin pienen sijoittajan kannalta tämä voi olla kuitenkin siltikin hyödyllinen ratkaisu. No sitten on myöskin olemassa hyvin monenlaisia erilaisia johdannaisinstrumentteja, joilla käydään kauppaa rahoitusmarkkinoilla. Alun perin tämmöiset johdannaiset, kuten futuurit, kehitettiin mahdollistamaan tämmöinen hintamuutoksilta suojautuminen. Eli futuuri esimerkiksi tarkoittaa sitä, että
että tavallaan sovitaan siitä kaupan kohteesta ja hinnasta jo etukäteen, ja sitten se varsinainen kauppa toteutuu myöhemmin. Esimerkiksi maataloustuottajille nämä futuurit voi olla hyvinkin tärkeä keino suojautua hinnoilta. Eli jos vaikka keväällä, kun kylvetään vaikkapa vehnää, niin voidaan jo sitä ainakin osa siitä tulevasta sadosta myydä jo etukäteen, ja sovitaan kiinteä hinta, jolla se vehnä sitten syksyllä myydään, jolloin tavallaan sille maataloustuottajalle sitten ei jää semmoista hintariskiä, että jos hinnat romahtaakin tai näin poispäin. Toisaalta tietenkin sitten ostajille, esimerkiksi elintarviketeollisuudelle, sitten myöskin tämmöiset futuurisopimukset tarkoittaa sitä, että hekin suojautuu sitten semmoista hinnan nousulta, jos he voivat jo sopia sen hinnan etukäteen tuottajan kanssa. Eli nämä tämmöiset futuurit erityisesti oli alun perin hyvinkin suosittuja tämmöisessä maataloustuotteiden markkinoilla, mutta nykyisin näitä tavallaan futuureita ja varsinkin optioita, erilaisia osto- ja myyntioptioita käytetään kyllä aika paljon sitten tämmöisen enemmänkin spekuloinnin välineenä kuin tämmöiseltä riskeiltä suojautuminen. Totta kai ne edelleenkin on tärkeitä tämmöisiä riskienhallinnan välineitä, mutta niillä voidaan myöskin tavallaan käyttää toiseen suuntaan, eli lisätään riskiä, tavallaan boostataan sitä, että otetaan hurjalla riskillä, pyritään hakemaan hirveän korkeata tuottoa. Senkin tietenkin johdannaisinstrumentit mahdollistavat. No, jos me sitten mietitään arvopaperikauppaa ikään kuin tässä meidän kurssilla käydyssä kysyntä-tarjontakehikossa, niin edelleenkin tietenkin tämä hintavaihtelu on hyvinkin tämmöistä nopeata. Tässä on Koren oppikirjasta otettu kuvio eräästä amerikkalaisen osakkeen hinnan, eli osakkeiden tapauksessa puhutaan osakekurssista. Eli se on tavallaan yhden osakkeen hinta siellä markkinalla. Ja tuo vasemmanpuoleinen käyrä kuvaa, että miten voimakkaita vaihteluita ihan ja nopeallakin aikavälillä tuolla osakkeen hinnassa voi tapahtua. Alempi kuva kuvaa sitten, kuinka paljon sitä kauppaa sitten on käyty. Ja sitten oikeanpuoleinen kuvio, myöskin otettu oppikirjasta, niin pyrkii kuvaamaan sitten, että miten tuo uusi informaatio, mitä markkinoille koko ajan tulee, eli markkinatoimijat, sijoittajat seuraavat tietenkin koko ajan uutisia, ja sitten jos tulee jotakin sellaista uutta tietoa, joka sitten näyttäisi lisäävän tietyn osakkeen arvoa, niin silloin tietenkin se kasvattaa kysyntää. Eli voi olla, että uusia sijoittajia kiinnostuu tästä osakkeesta. Nykyiset omistajat haluavat kasvattaa ehkä sen osakkeen osuutta omassa sijoitussalkussa. Ja sitten toisaalta tarjonta pienenee, eli ne myyjät, jotka kenties olisivat vielä aamulla halunneet päästä eroon tästä osakkeesta, niin osa ehkä heistä sitten haluaakin sitten uuden informaation myötä pitää sitä osaketta edelleenkin salkussa, eli tarjonta laskee. Joten yleensä tämä uusi informaatio sekä vaikuttaa sekä kysyntään että tarjontaan, että välttämättä tämä volyymi ei heti reagoikaan niin paljon, mutta hinta saattaa vaihdellakin sitten hyvinkin äkkiä uuden pienenkin informaation tullessa markkinoille. No, joskus sitten, tai hetkinen, mennään vielä tämä, että miten tämä tavallaan sitten tämä kaupankäynti osakemarkkinoilla toimii. Eli sitä voidaan taloustieteen termein kutsua tämmöiseksi kaksipuoleiseksi huutokaupaksi. Mä otin tähän esimerkin Koneen, eli yhden Suomen suurimmista pörssiyhtiöistä, tietyllä ajanhetkellä olevista osto- ja myyntitarjouksista. Eli osakemarkkinoilla sijoittajat voivat tehdä tämmöisiä tarjouksia, että kuinka monta osaketta, mihin hintaan he ovat valmiita ostamaan tai myymään. Tästä me nähdään tästä, että tuona päivänä tämä Koneen osake on ollut hyvin lievässä laskussa. Nähdään, että viimeisin kauppa oli tehty hintaan 42 euroa ja 81 senttiä. Ja nähdään myöskin, että
Siihen hintaan olisi edelleen 346 kappaletta osaketta myytävänä, eli siellä on myyntitarjouksia. Jos hinta kasvaa, eli jos me katsotaan sitä oikean puolesta punaisella merkittyjä pylväitä ja hintoja, niin siellä on tavallaan tämmöinen kasvava tarjontakäyrä. Eli jos nyt sitten haluaisi vaikka ostaja ostaa 1000 kappaletta koneen osaketta, niin ensimmäiset 346 voisi saada tuolla 42 ja 81 sentin hintaa, mutta jos haluaisikin 1000 kappaletta osaketta, niin täytyy sitten olla valmis maksamaan hieman enemmän, jotta nämäkin muut tarjolla olevat, sillä hetkellä tarjolla olevat tarjoukset toteutuisivat. Mutta sitten taas ostajien puolella on tämmöinen laskeva kysyntäkäyrä. Me nähdään, että siellä on ostotarjouksia sitten huomattavasti halvempaa hintaa, 42 euroa ja 75 senttiä. Eli siellä olisi 486 kappaletta kysyntää sille määrälle osakkeita tuolla hieman halvemmalla hinnalla. Eli nyt jos tavallaan tällä hetkellä sitten nämä tarjoukset vaan jää odottamaan sinne, eli nämä hinnat ei nyt kohtaa. Eli sitten joko näiden myyjien täytyy sitten laskea tuota myyntihintaa, tai ostajien täytyy korottaa ostotarjousta, jotta he saavat sen kaupan toteutumaan. Eli aina kun nämä tavallaan osto- ja myyntitarjoukset, hinnat kohtaavat, niin kaupat syntyy, mutta tässä tällä tietyllä hetkellä nyt näillä osto- ja myyntitarjouksilla ei tule kauppoja. Ja tietenkin sijoittajat voivat katsoa tätä informaatiota, näkevät paljonko on tarjouksia tällä hetkellä sisällä, ja voi ehkä senkin perusteella arvioida, että mihin tämä mahdollisesti tässä lähiaikoina tulee kehittymään tämä hinta. Ja tietenkin varsinkin tämmöiselle suurille, varsinkin institutionaalisille sijoittajille, jotka käy hyvin suurilla volyymeilla kauppaa, eli jos halutaan nyt sitten tuhansia osakkeita saada ostetuksi tai myydyksi, niin tietenkin se voi hetkellisesti nostaa tai alentaa osakekurssia. Eli sitten jos tulee suuri määrä osakkeita myyntiin, joku institutionaalinen sijoittaja haluaa keventää koneen osakepottia, niin silloin hinta laskee. Jos taas joku suuri institutionaalinen sijoittaja haluaa lisätä koneen painoa sijoitussalkussaan, niin silloin tavallaan tulee niukkuutta ja hinta myöskin täytyy nousta. Joten sitten tämmöiset suuret sijoittajat yleensä pyrkii sitten hieman hajauttamaan niitä toimeksiantoja pidemmälle aikavälille. Eli välittömästi ei voi kannata laittaa sinne ehkä niin kuin usean tuhannen osakkeen erää tämmöisessä markkinassa tai toimeksiantoa liikkeelle, vaan pienemmissä palasissa. Mutta tässä tosiaan nähdään myöskin, että tämmöisen osakemarkkinalla, jokaisen osakkeen kohdalla siellä on tämmöinen oma osta, on tämmöinen kysyntäkäyrä ja tarjontakäyrä, ja osakemarkkinoillakin tietenkin se markkinahinta aina kullakin ajan hetkellä asettuu sen mukaan, että mikä on kysyntä ja tarjonta, että ne on joka hetki tasapainossa. No, puhutaan sitten hieman näistä hintakuplista. Eli joskus käy niin, että tämmöisen tietyn osakkeen tai useidenkin osakkeiden hinta saattaa aluksi nousta ja sitten hetkellisesti romahtaa. Eli tässä kuviossa kuvattu tämän teknologiapörssi Nasdaqin yleisindeksin kehitystä tuossa 2000-luvun vaihteessa, ennen 1900-luvun ihan viimeisinä vuosina ja 2000-luvun ensimmäisinä vuosina. Eli siihen aikaan tätä puhutaan tämmöisestä englanniksi dot-com bubbleiksi, eli silloin oli tämmöisiä teknologiayhtiöitä, kuten suomalainen Nokia, jonka kurssi lähti tuommoiseen aika hillittömään nousuun, ja Suomessakin 90-luvun lopulla tuli Nokian myötä monia tämmöisiä osakemiljonäärejä, ja sitten tuossa vuosituhannen vaihteessa sitten tulikin sitten hyvin jyrkkä pudotus.
Ja tietenkin sitten tämmöiset hyvin jyrkät nousut ja pudotukset voisi tietenkin tehdä myöskin tavallaan jonkinlaista epävakautta myöskin ihan niin kuin koko talouteen, koska tietenkin varallisuusarvot kasvaa ja sitten voi äkillisesti romahtaa, mikä sitten millä voi olla myöskin sitten muualle talouteen myöskin huomattavia vaikutuksia. No, näistä on tietenkin taloustieteessä käyty paljonkin keskustelua näistä mahdollisista hintakuplista, ylipäätään onko ne todellisia. Ja tässä on oppikirjasta otettu kaksi eri tulkintaa, eli Eugene Fama on yksi tuota tunnetuimpia tämmöisiä tehokkaiden markkinoiden hypoteesin puolustajia. Ja tämän tehokkaiden markkinoiden hypoteesin mukaan nämä tämmöiset arvopaperimarkkinoilla hinnat on aina ne oikeat, eli ne on ne tavallaan kuvaavat näitä tämmöisiä muun muassa osakemarkkinoilla yritysten tulevaisuuden näkymiä, ja hinnat romahtaa silloin, jos tavallaan se tulevaisuuden odotukset muuttuvat. Eli tavallaan Fama esimerkiksi kieltää ylipäätään sen, että tämmöisiä hintakuplia ylipäätään olisi olemassa, tai ainakin vielä reilu 10 vuotta sitten oli sitä mieltä, että markkinat on aina tehokkaat ja osakemarkkinoilla hinnat on aina oikein. Eli tämä ehkä edustaa tämmöistä vähän niin kuin rahoitusteorian näkemystä enemmänkin, mutta on myöskin taloustieteessä tunnettuja taloustieteilijöitä, jotka ajattelee pikemminkin niin, että nämä osakemarkkinoilla tulee tämmöisiä jonkunlainen hybris aina välillä, eli nämä tulevaisuuden odotukset ei ole täysin rationaalisia. Yksi tunnettu on Robert Shiller, joka on puhunut tämmöisestä järjettömästä intoilusta, englanniksi irrational exuberance. Ja jo aiemmin esimerkiksi John Maynard Keynes on käyttänyt termiä animal spirits, joka tavallaan tämmöinen joskus tavallaan sijoittajat valtaa tämmöinen jonkunlainen järjetön huuma, jolloin nämä kurssit nousee epärealistisen korkeaksi verrattuna siihen tulevaisuuden osinkotuottoon, joka näillä osakkeilla voisi olla. Ja jos me mietitään historiaa, niin tämmöisiä ainakin taloushistorioiden mukaan tämmöisiä hintakuplia on ollut lähes niin kauan kuin ylipäätään osakemarkkinoitakin on ollut. Et ehkä tämmöinen vanhin tunnettu esimerkki on tämmöinen Alankomaissa tapahtunut tulppaanikupla. No, hollantilaiset tietenkin edelleenkin arvostavat tulppaaneja, mutta tuossa 1600-luvulla näillä tulppaanien hinnoilla käytiin hyvin paljon tämmöistä spekulaatiota ja odotettiin, että tulppaanien hinnat tulee tämmöisten näiden tulppaanisipuleiden hinnat kasvaa ja sitten jossakin vaiheessa se hinta romahti ja tuli tämmöinen tavallaan tämmöinen 1600-luvun aikainen ainakin paikallinen talouskriisi. No, tällä kalvolla on mainittu hyvin monia esimerkkejä erilaisista kiinteistö- ja pörssikuplista, jotka on sitten romahtaneet. Eli tämä hintakuplat ei nyt ole pelkästään tämmöinen arvopaperimarkkinoiden ilmiö. Joskus myöskin kiinteistömarkkinoilla kiinteistöjen, asuntojen ja muiden kiinteistöjen hinnat lähtee nousemaan ja odotetaan, että kiinteistöjen hinnat jatkaa nousuaan ja sen takia sitten käytetään enemmän ja enemmän velkavipua hankkimaan niitä kiinteistöjä ja sitten kun se kiinteistökupla puhkeakin, niin sitten onkin helposti siitä tulee sitten myöskin rahoitusmarkkinoita koskeva kriisi, kun sitten nämä asuntolainoja jää maksamatta. Eli tämähän oli tämä viimeisin finanssikriisi tuossa 2007-2008 oli hyvinkin läheisesti yhteydessä Yhdysvaltain asuntomarkkinoilla ja tähän, miten asuntokauppaa rahoitettiin tämmöisen uudenlaisten sijoitustuotteiden kautta, mikä sitten johti hyvinkin
vakaviin seurauksiin koko talouden laajuisesti. No toinen suuri esimerkki oli tuo 1920-luvun pörssikupla, eli 1920-luvun aikana osakekurssit Yhdysvalloissa varsinkin nousivat hyvin, hyvin voimakkaasti, ja sitten vuonna 1929 tulikin sitten hyvin jyrkkä romahdus, joka sitten sai koko Yhdysvaltain talouden sekaisin, tuli suuri lama, ja tämähän myöskin kansainvälisesti aiheutti hyvinkin jyrkän talouskriisin, ja muun muassa sen seurauksena sitten Saksassa natsipuolue pääsi valtaan ja päädyttiin toiseen maailmansotaan. Eli tämä esimerkki kuvaa myös hyvin, että miten tämmöinen hintakupla arvopaperimarkkinoilla voi sitten romahtaessaan johtaa hyvinkin, hyvinkin vakaviin seurauksiin, jopa sotaan. Eli sen takia tietenkin sitten monet taloustieteilijätkin on hieman kriittisiä tähän tehokkaiden markkinoiden hypoteesin kohtaan, koska monia esimerkkejä tämmöisistä hintakuplien puhkeamista hyvinkin vakavista yhteiskunnallisista vaikutuksista löytyy historiasta. No sitten vielä tämmöisten niin kuin hintakuplien lisäksi puhutaan usein tämmöisestä englanninkielisestä termistä financialization. Tämä ei oikeastaan suomen kielessä hirveän paljon ole mun mielestä saanut huomiota, mutta voidaan puhua finanssillistamisesta, millä viitataan tähän rahoitusalan kasvavaan osuuteen taloudesta. Ja sen havainnollistamiseksi mä olen tässä kuviossa ottanut nyt tämän rahoitusalan osuuden koko taloudesta, eli bruttokansantuotteesta vuosina 2005-2022. Ja tässä Suomen kehitys on kuvattu tuolla mustalla värillä, eli tuolla vuonna 2005 tämän jakson alkupuolella Suomessa tämä rahoitusalan osuus oli pienempi kuin mitä tässä vertailussa mukana olleissa maissa. Kaikkein korkein käyrä on Iso-Britannialla, eli se on tuo GBR, ja tämä johtuu tietenkin tästä Lontoon Cityn tärkeästä roolista rahoitusmarkkinoilla. Toinen tämmöinen tärkeä Euroopassa rahoituskeskus on Sveitsi, ja Sveitsi on kuvattu punaisella värillä. No Sveitsissä toi rahoitusalan osuus on itse asiassa laskenut, ja tämä johtuu luultavasti tästä, että Sveitsissä oli hyvin tiukka pankkisalaisuus, mutta varmasti lähinnä muiden maiden painostuksesta Sveitsikin on joutunut hieman tätä pankkisalaisuuttaan heikentämään, joten Sveitsi ei ehkä sitten ole enää niin houkutteleva tämmöinen turvasatama kuin mitä se on aiemmin ollut. Eli osa tavallaan tästä sitten on siirtynyt muualle toisenlaisiin turvasatamiin. No Suomen kannalta ehkä mielenkiintoisin vertailukohta on ehkä Ruotsi, joka on sitten tässä keltaisella värillä esitetty. Et Ruotsi on mennyt aika paljon tasatahtiin tässä Suomen kanssa, ja molemmissa tälleen ajan myötä tämä rahoitusalan osuus on näkyvästi kasvanut. Tuossa 2018 paikkeilla Suomi meni sitten jopa Ruotsin ohi tässä rahoitusalan osuudessa BKT:stä, ja tämä todennäköisesti liittyy siihen, että Nordean pääkonttori siirrettiin Ruotsista Suomeen, että Nordea pääsi tähän euroalueelle ja euroalueen pankkisäätelyn piiriin, jolloin sitten rahoitusosa tästä rahoitusalasta sitten siirtyi Suomen puolelle. Ei kovin huomattava, mutta kuitenkin pieni muutos. Mutta monissa näissä maissa, varsinkin Britanniassa, tämä rahoitusalan suuri osuus on myöskin herättänyt paljon keskustelua, ja nähdään myöskin Suomessa tässä on kasvava trendi. Ja pitää tietysti muistaa, että tämä pankki- ja rahoitussektorihan on hyvinkin tärkeä tässä yritysten rahoituksen kannalta, niin kuin mistä mä tämänkin videoluennon aloitin.
Mutta sitten tietenkin rahoitusalalla on myöskin tavallaan hyvin paljon tämmöistä spekulatiivista sijoittamista, eli tavallaan sitten jos hyvin paljon käydään kauppaa sillä tavalla tämmöisellä vähän niin kuin nollasummapeliin mielessä, että pyritään vaan toisia sijoittajia fiksummin toimimalla saamaan itselle enemmän tai korkeampi tuotto, niin tietenkin tämmöinen spekulatiivinen sen rahoitusalan kasvu ei oikeasti tavallaan yhteiskunnan näkökulmasta välttämättä tuota lisäarvoa. Että vaikka pankkijärjestelmä ja tämmöinen arvopaperimarkkinat, toimivat arvopaperimarkkinat on hyvinkin tärkeä tämän yritysten rahoitusten kannalta, niin sitten se, että me kehitetään rahoitusmarkkinoilla enemmän ja myöskin hankalammin ymmärrettäviä erilaisia instrumentteja, joilla käydään spekulatiivista kauppaa, niin ei välttämättä sitten yhteiskunnan kannalta tuota lisäarvoa, vaan voi enemmänkin olla sitä, että rahoitussektori tavallaan sitten pystyy ikään kuin kuppaamaan sitä arvonlisäystä muilta sektoreilta. Ja eräät taloustieteilijät onkin tavallaan myöskin pohtineet, että onko tämä tavallaan rahoitusalan kasvu ja rahoitusalan merkityksen kasvu taloudessa jopa sitten osaltaan johtanut tähän niin kuin tuottavuuskasvun ja BKT-kasvun heikkenemiseen tässä 2000-luvun aikana. No yksi tekijä tähän taustalla tietenkin voi olla, mihin muun muassa Daron Acemoglu on kiinnittänyt huomiota, on se, että mitä enemmän tämmöisiä nuoria lahjakkaita henkilöitä muun muassa yliopistoista päätyy sitten tänne rahoitussektorin palvelukseen, eli rahoitussektorilla palkattu paitsi taloustieteilijöitä ja rahoituksen lukijoita, myöskin muun muassa luonnontieteilijöitä, fyysikoita, näitä computer scientisteja, eli tietojenkäsittelytieteilijöitä ja näin poispäin. Eli mitä enemmän rahoitussektori imee tietenkin lahjakkuutta omaan toimintaansa, lahjakkaita nuoria, niin niillä on tietenkin vaihtoehtoiskustannus, eli ne on poissa sitten muiden alojen, muun muassa teollisuuden ja palvelusektorin, muiden palvelusektorien palveluksesta, jossa he tavallaan sitten esimerkiksi insinööreinä voisivat kehittää uudenlaista teknologiaa, mutta sen sijaan, jos he onkin päätyvätkin pankkisektorin palvelukseen, he enemmänkin sitten käyvät jonkinlaista spekulatiivista kaupankäyntiä arvopaperimarkkinoilla. Eli se on tavallaan sitten niin kuin miksi tämmöisestä finanssillistamisesta monet taloustieteilijät on myöskin jossakin määrin olleet huolissaan. Hyvä. Seuraavaksi me jatketaan sitten tuossa viitos chapterin aiheita ja puhutaan sitten finanssi- ja rahapolitiikasta. Moi moi.